Siitä Stillbornit pakottaa heidät niin olemaan niiden supporttikerho tai sitten pyyhkivät heillä tai heidät maan tasalta poikkeen. Vittu tässä on, eikö mitään vittu, eipä mitään, anteeksi. No, vaan siis mitä, että Stillbornit tekevät niistä heidän supportkerhon itselleen. Tai sitten he ei ole kerho lainkaan. Jaa... Haluan kuulua. Joo, vähän... Vähän on jotta paska sulla kuulutus. Niin, mitä olet kysymässä? No, miksi ne niin haluaa tehdä? Sen takia, koska he pyörivät kuulemaan pelkästään omalla porukallaan ja pohjoisessa. Nää Sons of Satanat, se häirittää jotenkin vittu. Mitä meidän keskimaan sinisiä. Niin, no, miten se voi niitä häiritä? No voi vittu. Samalla tavalla kuin häirittää satana räppikangsterit ja rättipäät vittu, kun myös tulee Ankkalammella. Täysin samalla logiikalla. Niin just. Eli ei vittu millään. Ja ne tuli kysyä meidän napoja, että voidaan me lähteä repimään niiltä noita prosenttimerkkejä pois. Mä ajattelin, ne on ainakaan ihan tältä istumalta kyllä. No vittu. Ei myö nyt kyllä kenenkään prosenttimerkkejä lähteä repimään poikkeen. No kyllä se on muutenkaan, ei se on meiltä pois. Voisko varmaan ehkä jutella noitten Stillbornien kanssa, että mikä juttu? Voidaan jutella. Niitten ainoa varmaan syy on se, että ne kulkee ylimielisesti ja omalla porukalla pelkästään, eikä tiedänkö lintu vai kala. Tää on ainakin se Gladin Cloud, mikä vittu se on. Okei. Se main nykynä. Me ei muuten mennä kihloihin, me mennään muuten naimisiin tässä joku päivä. Mitä siis, eikö se ollut vittu siinä... Sehän oli siinä toisessa kerrassa aikaisemmin. Black Coat. Joo, se vaihto liiviä kuule. Tunti siitä, kun tuli ilmoitus, että he niin Black Coat ripustaa nuo liiviä. Mä oon tuntia. Toi, sillä oli sinisen päällä jo. Ja nyt se on siellä asekessuna. Tässä... Onko mulla vieläkin paskaa kurkus? Ei. Vähän, mutta ihan ok. Niin, se on tosiaan asekessuna. Nousi jossain kolmessa päivässä varmaan sinne. Ja no, siellä on varmaan... Okei, tai sulle lahjapaketi. Erisit etenemisprosessit kuin meille. Niin joo, ja niitä presidenttiä ja kaikki muuthan seuraa saatana sitä Clydea meinaa, kun vittu... No niinku koiranpentoja sitten perässä. Mä vittu ymmärrän. Missä menee? Kerrasol. Jostain Suomen maasta vi... No oli kyllä jotain ihan tärkeitä kysymistä. Totesinpä, että voitko painua vaikka vittuun siitä, kun on muutakin tekemistä tässä. No se ottaa poliisit aika iloisesti pysäyttää ja kerätä nimiä, että ketkä on jälleen liivittämänä. Ei siinä muuten mitään ongelmaa olis, mutta mä en oikein viittas tällä pakettia täällä pysähtyä niitten kaikista isommin juttelemaan. No se on tietysti joo. Joo, sieltä helahtaa häkki mennä pidemmäksi aikaa, niin ei oikein natsaa nyt. Elä elepa kuulosti, se on jo pakko. Siis nyt täällä sopi sitten jo vasikan tappoja vie meitä. Hehehe. Mitä? On hyvä biisi. Jake. Lexop. Oot sä unohtanut kertoa jotain? Unohtanut kertoa? Aattelin vaan tuota sun kottarasta, kun tuossa sylisettä pöyttää.
unohtanut kertoa vai? Vaan lämpimeksi, kun se sinä istuskelee. No itse asiassa myös tuntuu vähän, että Jake oli tainnut unohtaa itse. Ja matski sieltä. Mitä ne pitää, ei ole tapahtunut. Kiitos. Tääni juu. Isosti. Joo. Hyvin näytti pattoja lapukkaa ilman ketään. Siis mitä? Sanoinko me jotta tänne? Onko se hankalasti vieläkin kuullut mitä? Ei. Mitä sen? Jos Julius saanut valehtele täällä oikein. Mitä? Sanoin vaan, että käyttiin pattajalla tuossa välissä. Niin käytti. Kahdestaan oltiin siellä, pattajalla. Niin oli kyllä joo, sehän mitta muuta väittänyt. Niin. No nuo äijien reissut, ne saattaa joskus vaan venähtää. Vähän venähtää. Niin. Siellä saattaa vähän tapahtua. Että poikkiin kanssa pattijoilla, mutta emänelle unohtu kerrottu. Tosiaan Kekkone ja entä se Diaz on kutsuttu ja Astrid Sopeaverta tulee ja JP tulee. Mitä muuta, en muista enää. Olisiko ne naapurit pitänyt kuttua? Haluatko ne tänne? Siis kyllä minä sitä ainakin nyt siis ottaa Korhosesta niin dikkaa. Ei, se on ihan asiallinen ukko, ei siinä. Mika Korhonen? Niin. Kyllä minä sen kanssa juttuun tuu ihan. No, se on sellainen Julia Sireenille, että kiinnostaako niitä. Mutta minä nyt sitten tässä niin ihan. Kyllähän sitä nyt apinoita siihenkin porukkaan mahtuu ihan samalla tavalla kuin meidänkin porukkaan. No. Ja silloin jos oletat, että porukassa ei ole yhtään apina, niin silloin sinä olet itsessä. Joo, mä kutsun tosiaan sen kesoilin omistajan. No, joo, minäkin laitan itsessäni myöskin. No pohjustellaan tietysti sitä ensimmäistä asiaa, eli se ilmeisesti nyt se paleton jengi tulee jutulle. Sons of saatana. Joo. Ottakaa. No vittu. Tää vittu me nyt odotellaan. Joo. Ne tulee jutulle ja aiheena oli osittain ainakin tää Steelbornin kaappaus heidän kerhoa kohtaan todennäköisesti, mutta sit jotain muutakin vissiin. Eli Steelbornin on mennyt palettoon sanonut, että työ liitytte meihin tai sitten lakkaatte olemasta. No on vissiin niputtanut niistä suuremman osan siinä miittaamisen yhteydessä, jättänyt yhden niistä pystyyn ja kertonut sillä nämä uutiset, että joko liitytte heihin tai alatte support-kerhoksi tai he tulee ja vittu vetää ne maan alle tai jotain, en mä vittu tiedä. Joo, tämä tieto on peräisin nyt näiltä Sonsa. Ei vaan laitilta itseltä. Siis elikkä heitä iteltä. Niin. No vittu, kun ne tuli meiltä kysymään apua meinaan niiden prosenttimerkkien repimiseen. Meiltä, ne kysyy meiltä apua, että me mennään sitä repimään paletun kerran tai prosenttimerkit helvettiin, niin. Kyllä. Eli heidän ajatusmaailma on vähän niinku plattaa plomo. Käytännössä. No semmoisen vitun Euroopan omistajia. Mun mielestä noille pitäis vaan näyttää kaapin paikka suora. Joo, kun ne tuli multa kysymään, että ollaan me nähty pahemmin niitä, mutta ei olla nähty niitä pahemmin. No mitä mieltä me ollaan niistä? No ei oo mitään haittaa meille. Kun ne sanoo, että ne pyörii siellä pohjoissa vaan niin oman porukan kesken. Mä oon, okei, no mitä siitä sitten? Antaa pyöriä. No sitä minäkin, että antaa pyöriä, koska niin, ne on itekin esittäytymässä ja kaikki on hyväksytty ja ninnan nunna. Clyde sanoi, että se häiritsee heitä ihan vitustikin, että ne pyörii pelkästään oman porukon kesken. No meidän pitäisi sitten varmaan ehkä jutella nyt Steelbornien kanssa, että mikä niitä nyt sitten niinku oikeasti siinä ahdistaa, vai onko tässä nyt vaan jotta, että mikä siinä nyt, eihän se nyt voi pieni porukka toisessa, niin toisessa puolella kaupunkki pyörii joku porukka, niin miten se voi niitä ahdistaa nyt sitten? No enemmän minun kyllä häiritsee Steelbornin meininki, että ensin ollaan tulossa Ankkalammelle jotta pitää jaostoa pistämään pystyyn ja sit kaapattaan pohjoisesta. Niin. Tätäpä minä just siis, että pitäis se niinku häiritsee. Pitäis ehkä niinku pistää istumaan se Steelbornin porukka vittu ensimmäisenä. Siis ne on vaan niinku hakee sitä valtaa niin helvetisti. Että
Niitä on pakko olla joka paikassa tunkee nokkas joka helvetin asiaa. Ja toi on mun mielestä tosi törkiä, siis mä en edes niinku vittu, mä en edes keksi mitään järkevää sanaakaan tohon, mikä kuvaa tota noitten touhuun, kun miettikää, kun pienempi kerhonen menee pakottaa supportiksi, tai vittu lähtee henkiin tai liivit vai mitä kaikkea paskaa, ihan siis vittu päätä touhuun. Joo. Tuo niinku, ja sit sen jälkeen niitten pitäis vielä niinku kunnioittaa niitä. Vittu mä eräkin sen ainakin päin naamaa. Tää Clydehan on tota semmonen, että se, kun niillä meni se niitten blackcoatti, siitä tunti siitä ilmoituksesta, kun niiden presidentti ilmoitti, että he ripustavat liivit nyt, että tämä toiminta ei jatku, niin tunnin päästä tällä Clydella oli jo siniset päällä. Ja nyt se on siellä asekessuna mun tietoini mukaan. Ja sanelee, mitä tehdään. Niin, siellä presidentti siis seuraa sitä ihan vittu häntä koipien värissä. Ei se on vittu, en mä sit tiedä, että se on niiden presidentti, se satana rastatukkana jätkä. Onko se vittu niiden pressa? No, tälleen mulle sanoo, se on se reiska. Ah. Okei. Okay. En mä ikinä kuullut, että se puhuu edes pitää. Se on aina vittu hiljaa ja seuraa sitä vitun Clydea. Jumalauta, mikä kaunit ja rohkeet. Kyllä, ihan tällä nopealla intuitiolla kuuntelen noita juttuja. Joko saa mennä. Tullaan. Soitetaanko ne tänne nyt? Niin nää palee pohjoisen kaverit. Juu. Soita vaan joo, se vissi vaissikin tulee justiinsa näistä toille, niin jutellaan sitten. Niiden kanssa, mutta ei tunnu oikein hyvältä, vaan totta kai meiltä haluaa kuulla molempien osapuolien tarinat tossa ja ei multa tunnu... Halo niinku... jaa. Sopisiko nytte? Minulta on ainakaan hyväksyntä tommosen toimittu millään muotoa. Tuossa takapihan porteista. Me en dikkas siitä, että pienempiä alistetta millään muotoa, sitten millään tappaa yhtä missään. Tuo ei oo muutenkin tommoset vitun vallahakuista päätön seikkoiluun, niin mun mielestä molemmat pitää laittaa stop. Tuohan nyt kuulostaa siltä, että yläasteelaiset kiussaa eskarilaisia tyyliin. En nyt halua millään tavalla niinku sitä paleton kerhoa niinku sanoa, että he nyt osoittaa tissiposkia, mutta niin kun heitä on helvetit huomattavasti vähempi ja muuta. Ja ne nyt on kuitenkin siitä asti, kun ne on pistänyt sen porukan pystyyn, niin pitäneet sitä pystyssä eikä ollut mitään juupas, eipäs juupas, kylläpäs. Juu, ja sinne ei ole pomppinut porukka ihan noin vai? Niin, ei ne ole ollut ottanut niinku ihan kaikkea. Mikä tuolla liikkuu, että sinällään niinku hatunnosto heille. Mutta sanoksi sen jälkeen miten? Tulossa. Laitoin niille kepsiä, saa sulla avaamaan portti. Morjesta. Heillä. Morjesta. Katoa, terve. Moro. Jes, moro. Terve, terve. Morjesta. No mitäs teillä menee? Ei kai tässä kuryyttä kummempaa. Okei. Haluun tältä kuulla, mä vähän kuulin tuossa juttu, että nuo Steelbornit on ollut vähän teidän kimpus. Joo, on tuossa vähän ollut tilannetta niin sanotusti. Oo, mitä ne on tohunnut? No mä tukka varmaan osaa avata aika hyvin, kun sä olit siellä vielä tajuisessa. Pesäpalma, jos tuli aika kova otteeseen kyllä kylkiluihin ja muuhunkin kehon osaan, että lopussa sitten kun keskusteltiin. Menisikö joku teistä vaan Hänkkätonille oven? Juu, siinä oli vähän ollut vissiin erimielisyyksiä asioista ja sit heidän toimesta oli vähän eskaloitunut tilanteet. Mimmosia nää erimielisyydet on ollut? No se oli vähän semmoista, että he sanovat meille, että meidän ainoa mahdollisuus on tässä kaupungissa enää, että me ruvettais heidän supporttikerhoksi tai me kaikki kuollaan. Ruppa sitten supporttikerhoksi tai kuolette kaikki. Niin myöhään opettiin. Mitä Antonille piti tehdä? Kimmäisen päälle. Avata ovivissa. Se on se toinen Toni Hänkkä siellä. Eikö se toinen Toni Hänkkä missä etuovella? Helvet. Ja... Sit siinä oli vähän muutakin, että... Yö ei ole minä muistanut meidän nimeä ja... Ja vaikka sun mitään tämmöstä... Turhanpäivästä... Jonni joutava paska. Siksi odottaa yle. Okei, tuliko sinne nyt vähän semmonen, että kun
Heitä on enempi, niin hyvä, voit kyykyttää vapaasti. Kieltämättä. Siis niin kun käskettiin päästää sisälle, niin enkä mä sitä alhaalle pyydä. Ei kun ylhäältä alas. Vie se siihen Tonin kanssa tiski. Lyhy on sen meille ennen sanonut, että... Mä en muista milloin... Pian niille vaikka seuraavassa. Ne? Tuota, jossakin keskustelussa keskusteltiin, että... Että ei se hyö ei mitään sillä porukalla isoottele olevinnaan. Joo. Mutta asia tuota kääntyi aika vitun kenolleen tänään tuossa pari tuntia sitten. Oltiin tuossa elektroniikka liikkeellä oikein kanssa ja sattui keskimaukoa tulemaan siihen ja tuli pyytämään anteeksi meiltä pesäpalomailla. Mätkäs meitä ja vaikka mitä teki ja sanovat, että kaikki oli kuulemma pelkkää testi, mutta juu, terve. Elikkä hyönyt eivät hallukkaan teitä vähän ja supporttikerroksesta teiltä lähteä syöttimerkki tai muuta. Kyllä, juuri näin. Ja ne meiltä pyyti apua siihen, että me lähdettiin heidän kanssaan repimään tätä resenttimerkki, mutta me ei siihen suostu. Joo. Siinä oli Katajan Maria Jarnakin eilen paikalla presidentti, mutta ei päässyt tuota tänne, mutta semmoista ne väitti meille ja kovasti pyytelivät anteeksi ja kuulemma pelkkää testiä vaan. Varikunnan testi. No, testillä niin, kylläkin luut sisään vai? Kyllä hyvä käsikirjoittaja, että kympillä samoja. Joo, ei kun mulle vaan se rähtänyt tässä korvaan se, että ennen kuin teille on tää tehty, niin meillä on ollut jo tieto, kun meitä on pyydetty mukaan, niin miten se on pittu testi. Sama minäkin mietin, että mitenkin se nyt testiksi muuttuu. No ei se kyllä semmonen ollut. Ainakaan ei sitä tälle meille markkinoille. Näin Reiska meille sanoo. Oliko se Clyde siellä? Eilen oli Clyde, mutta ei nyt tänään ei ollut. Ilmanko. No Ilmanko, se oli testi sitten jo. Se meni... Olisiko mennyt about kerrallaan silleen, että se meni siihen, loppu siihen, että eilinen tuota homma, että myö aika kovasti annettiin vastaan siihen, että myö ei mikään helvetin supportiksi ruveta heille. No tuo ja ihan oikein. Sitten hyvä. Sitten hyö tuota sanovat, että ei se tälleen toimi ja sitten sanovat meille, että tai että se myö sanottiin heille, että vittu, onko se teille kuullut, mitä meidän kerho tekee, että heille kulma kuuluu, mitä me tehdään ja kaikki asiat jenne. Ja sitten siitä joku meni selän taakse ja rupesi mätkimään ja sitten se meni tappeluksi koko homma. No hei vittu. Melkoinen testi, joo. Mitäs to... No. Sano vaan, Penkku. Niin, että jos te... Jos tää oli kerran testi, niin tää varmaan on vieläkin testi, että miten te reagoitte tohon. No siis kyllähän tää vittu ihan naurettavalle kuulostaa, että tällä tavalla... Jos työkerta sanotte, että niinku teitä on pyytty mukaan, niin työ sanotte, että se ei ollut testi. No ei sen, siltä kyllä meidän korvaa on kuulostanut, että jos meitä pyytte mukaan, niin se repii meidän prosenttimerkki teiltä, mikä me ollaan hyväksytty, että teillä on se. Niin, sen jälkeen ne tuli kertomaan siitä, että ne aikoo niinku listiä teidät ja pyyhkiä teidät niinku maailman kartalta, jos ette ala heidän prosentti- tai niinku supporttikerhoksi. Mutta ei meillä kyllä mainittu mistään vitun testistä, niin kyllä semmonen vittu voinut ollakaan. Joo, hyö oli sitä mieltä kanssa, että meille ei prosenttimerkki kuulu ja me ei ole satu keneltäkään MC-kerholta. Onpahan se on. Oottahan se on. Olette saanut. Niin kyllä, mutta en tiedä. Muistaako Leksa, mutta silloin reilu kuukausi sitten oltiin. Kyllä. Silloin on muodettu sitten kaikki ja jokuvasti eivät sitten jaksaneet uskoja. En tiedä, tahalla vai tieskö. Äsken sanoin jätkille, että mulla on mennyt vähän niinku tunturiin mennä täällä kerholle. Mulla on mennyt vähän mennä tunturiin tää vitu säätäminen täällä joka kerhon kanssa, kuin olla ja ei olla ja värit vaihtuu ja ollakko vaiko eikö olla ja mennäänkö vai ollako vai ei ollakaan ja mulla alkaa vähän risauttaa tämä.
Mutta siitä asti, kun te olette tullut esittäytymään, niin te olette pitänyt sen oman linjanne ja minä arvostan sitä. Joo. Teillä ei ole ollut semmoista vitumoista sähällä, mistä sen kanssa niin kuin monella muilla on ollut. Mitä minä liputan yhtä? Se on kyllä kieltämättä huomattu, että osalla se on mielipidevaihtoa kaikki. Joten pitääkää vaan pintanne ja tää nyt ei tarkoita sitä, että jos täällä tulee jotain ryppyjä rakkautta jonkun kanssa, niin että me ollaan tätä siinä auttamassa, mutta minä sanon vaan, että niinku tsemppi peukut ja eteenpäin. Joo. Ja hyvä, jos olette saaneet sen tilanteeseen rauhoittumaan, että siinä nyt ei enempää niinku ruumiita pääse syntymään tuo asian suhteen. Joo, ei me oikein näkökässä haluta mitään riitoja kyllä synnyttää. Että ja se on helvetin positiivista se, että paletossakin on. On kerran. Minä ainakin liputan sitä ihan täysin. Oli vähän pettynyt, kun paletosta lähti se autopaja, mutta toivottavasti se nyt se ravintola siellä nyt pyöräri jollain tuolla. Se olisi nimittäin ihan loistavaa nähdä, että sinne palettoon saataisiin vähän elämää. Ei sillä kyllä paljon porukkaa näy. Ei, no pitää varmaan laittaa sinne palkalla joku parkalainen huumekauppi, josta ei ottaa, niin vittu siellä rupeaa sitten, tai asekauppi, jos siellä rupeaa porukkaa pyörimään vittu kuin mummo pingossa. Mutta tähän väliin, niin kyllä me ollaan tämmöistä pientä hiljaiseloa tässä jouduttu pitämään, että kesä painaa pahasti päälle. Että... No se nyt on ihan täysin ymmärrettävä, kyllähän vittu kesällä on ihmisillä vähän muutakin se on vähän... aktiviteetti, se nyt on ihan täysin niin kuin... Ihan ymmärrän. En minäkään tällä tähän niin kesäaikaan hirveästi pysty pyörimään. Silläpä meillä nyt pyrittääkin siihen, että meillä nyt aina joku on ja vähän vastuuta jaettu sen mukaan. Että. Ja hyviä jätkät kyllä on tämän hommia hoitanutkin, vaikka en ole ollut paikalla. Oho, meitäkin. No, minä nyt en sano meidän jäsenmäärää, mutta... Jäsenmäärän sanoa, mutta vaikka meitä on ehkä aktiivisesti se 4 tälleen kesäaikaan paikalla, niin kyllä meidän ehkä muutama ehkä enempi löytyy. Mutta minä ymmärrän sen täysin, että ihmisillä on vähän muutakin aktiviteettia kesäaikaan, kun pyörii täällä. Mutta onko teillä mitään muuta mielen päällä? No lähinnä vielä noista. Me ollaan vähän suunniteltu noita tiluksia ja... liivihommia, että sitä niinku se prosenttimerkkiasiahan se nyt kiinnosti ihan lähinnä tässä eniten, että mikä helvetin homma tää nyt oli näiltä keskimaukuilta. Teille on se aikanaan myönnetty, niin kyllä se teille kuuluu. No sitä minäkin. Siihen voi iskettä sen kiinni. Joo, meillä liivit meillä on valmiina ja pohjapiiristukset on katsottu. Saavinko muuten kysyä minne päin palettua, teille on tulossa se? Siinä on Henhausen vastapäätä. Joo. Joo, no se, joo, tiiän. Tiiän paikan. No eipähän siinä. No mites muuten teillä rulla? No ei mitään vähän, että uusien tiluksien kanssa, niin vähän ollaan vähän maalipensseliä heiluteltu ja pikku remonttia tehty tähän alkkuun, mutta tässähän tää pikkuhiljalla. Kai te olette aivan ajaisin tulossa tuossa 21.00. Totta kai. No hyvä. No ei mitään, tervetuloa silloin. Meillä on vielä yksi huonekin palaveri tuossa, niin menkää viettämään aikaa siksi aikka johonkin muualle vielä se, niin palataan sitten. Teille voidaan tulla avaamaan nuo tuossa sisäpihalta tuo portti, niin voittaa ja pyörä pois siitä, niin ja tänne mennään lukkojen taakse. Adi yksi asia vielä. Joo. Minkälaiset välit teillä on keskimään porukan kanssa? No oli aika neutraali, mutta nyt en ole ihan varma, että... Joo, kun meilläkin on vähän niinku aika levetin sun kysymysmerkki tuossa, että... Niinku meidänkin osalta, että mitä helvettiin. Mutta ei kai siinä. Varkkaan muuta. Joo, ei mitään, palauttaa. Kiitos, morjes. Moi. Ilta. Terve. Joka aloitetta?
tuollainen... Niillä oli Esklep-paikkojen esittely kierros. Ai joo. Tuolla tiskillä. Esko on jäänyt sinne vähän suu... Homuolosena se summa, mitä? Mitä se sieltä löytyy? No missä se penkku nyt on? Penkku, missä sinä nyt oot? Vaatekaupalla tässä ylhäällä. Joo, no me ei vittu odotata ne penkkuja tähän enää sit tänne. Joo. Tulet kun kerkäs, me aloitetaan nyt. Tai vittu ei tää tulematta, ihan saatana sama. Joo. Mikäs meillä on niinku aihe? Joo, mietu. Hyvä. Tässä on 4 henkilöä esittäytymässä meille. Hommat kiinnostelis. Jaha. Joo, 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 mennäänkö vasemmalta eteenpäin? Kuka on? Ja miksi? Joo, Jan Rex. Mitäpä muuta tähän nyt sitten sanois? Räkkiksen jalanjäljistä tulos yrittää edes. Oliks tää Räkkissä sun joku sukulainen? Mitä toi tarkoittaa? Se on minun velipoika. Iso vai pikku? Jähmölökyyn. Pikkuveli. Okei. Okay. Vitsi. Mistä näitä se kiihän? Räkkän kyssäni, jotka parempi kuski kuin Räkki sitten. Huomattavasti. Hyvä. Melkein ajokokkeen vaatii ennen mitään muuta. No tuo on kyllä hyvä. Isä tuo vai? Joo joo, oliko sulla lisättävää vielä? Ei mulla nyt itsellä tuu mitään mieleen tässä. Kerro vähän itsestäsi. No mitä, tässä nyt hirveesti on kerrottavaa, että muutaman viikon kuvittu, muutaman päivän ollut pihalla vasta. Istuu tässä muutaman vuoden tuomio. Tämä tuli tehty. Baarissa vähän meni vituille. Alkoholi ei sovi niin sanotusti liiallisissa määrissä, että siinä saattoi olla miekka taksilla vittuun sieltä ja kaveri ei enää kävely ikinä. Joo. Seuraava salli. Joo, kakeeks haukkuvat ja tosiaan muodittaksessa ennen olin tuossa prospektina ja tässä on nyt vähän tosiaan hypätty sitä tyhjän päälle, niin jotakin pitäis keksiä. Se muodittusko on nyt niinku kaput? Se on kaput. Voi vittu. Tuntui ei ollut yhtään hyvää uutinen niin sanotusta. Kyllä minä sitä nyt jo aikaisemmin vähän jotta etiin ja sitä sain, mutta... Miksi vittu Kimi soittaa mulle? Nyt ei soitella, moro. Joo. Mihinkä se muuta se Kevin? Lähtikö se helvettiin vai? Ei oo kyllä näköhavaintoja. Juonaksena tästä on parempaa informaatiota. Okei, no kukas oli se sinä oot? Pihata. Murettais entäs murettais ainakin. Siinä on ollut samalla arvolla kuin kauha. Tyhjä päälle pätkähtänyt yhteen pittasen. Vähän uusia tuulia kattelemassa. Joo. En ollut me varmaan teidän kanssa joskus tavattukin ja jubailtu ja muuta kaikkea. Kyllä varmaan törmeilty juu. Miks tän nime tuli? Mikä on meikäläisen nimi? Kauko, mutta kakeeks haukkuvat tosiaan. Joo, joo, sinä saatiin, joo.
Ja sitten. Multikamumies. Kyllä. Suurin osa nyt tietääkin. Raato, entisen Blackout MC:n sihteeri. Ja tota, meillä kaas hommat loppu. Kaksi kuoli ja yksi hyppäs sinisiin ja lopuista ei oikeastaan näköhavaintoa. Ja tota, elämänsuunta on valittu. Pyörät ja toiminta kiinnostaa. Hommat jäi tyhjän päälle, kun muodittaisikin kaatu. Siinäpä se lyhykäisyydessä. Joo. Niin, taas tuossa hänkkänäkin vähän aikaa ollut. Kyllä, pyörähdettiin, kokeiltiin omia siipiä. Hommat ei toiminut ja tiedän, että nyt on kova paikka. No, se on hyvä, että sisäistetty tilanne. Kyllä, se oli odotettavissa, että ei se ihan läpi huutamalla mene. Tässä on nyt yritetty sitä luottamussidettä kasvattaa. Räkkis on nyt ollut mulle se suurin linkki, jolle mä oon antanut kaiken mahdollisen, mitä nyt on vain korviin kantautunut, niin Räkkiksen kautta teille ja ollut teille niin lojaali, että kaikki tieto on tullut suorilta niin nopeasti kuin mahdollista. Tää pitää ihan täysin paikkaansa. Saanko mä kysyä vielä? Mikä sut sitten olisi muuttunut siitä kerrasta, kun te lähditte poikki? Niin. Musta oli aika selkeä niin semmoinen tota, ilmaisu meitä kohtaan, että te ette halunnut sitten kuitenkaan. Että... Se olisi ehkä pitänyt, tai olisi pitänyt, tota, katsoa vähän pitempään. Nyt kun on vähän tässä ollut enemmän ihmisten kanssa tekemisissä, niin paremmaltahan tämä näyttää. Se oli vähän turhan äkkipikainen ja sitten kun meitä oli siinä kaksi ja tyhmät päät lyötiin yhteen, että lähdetään tota noin, niin pyörittää omaa hommaa. No, miksi kaveris lähti? Jare on kuollut. Valkku on kuollut. Okay. Tota joo, minä kuulinkin silloin sen vähän osittain sitä syytä, että miksi tuolla heittäni. Silloin olisi kannattanut ehkä vähän odotella, että meikäläinen ei olisi ollut paikalla jutella meikäläisen kanssa asiasta. Se, niin kuin sanoin, että se oli turhan äkkipikainen päätös. Joo. Ja niin kuin sanoin, että tiedän, että nyt on helvetin kova paikka edessä. Toivon sitä mahdollisuutta vain. Niin. Se ennen esimerkiksi se, että tota, meilläkin jos tullaan tota, prosuja tai hängiä tai muuta, niin meilläkin saattaa jätkät joskus tehdä jotain virheitä tai jotain semmoista, mitä minä en tavallaan hyväksy. Tai upseeristo hyväksy. Tällainen asiat, asiat on keskusteltu ja näin päin poikkea. Se ei mennyt minun mielestä se ei mennyt putkeen kummaltakaan puolelta silloin. Näin. Onks muilla mitään muuta kysyttävää, sanottavaa? Eikö no, tällä hetkellä? Se mitä minä sanon, niin tota, ainakin kaverit lähti ihan oikeaan aikaan silloin, kun piti lähteä. Niin no joo, kyllä. Niin kuin vaikuttanut niinkään paljon sitten oikeastaan mihinkään. Että on vähän niinku in out meaningillä, niin ei oikein oma mielipide on, että kyllä ihan hauskallisia jätkiä ottaa vaikka lähettäkin. En mitään ongelmaa. Alkaa tällä hetkellä katsoa. Jos tuohon nyt saa vielä kommentoida, niin se ehkä aiheuttikin sitä äkkipikaisuutta, että ennen kuin siinä tulee prospektivaihetta, että lähdetään sitten ennen kuin se, että lähdetään sitten myöhemmin. Niin, kyllä. Tota, tulliks mulle mitään? Eipä oikeesti. Sittenhän sille, että kaverit ottaa siinä ja tota, myö käy vaan tulla meidän kokoushuoneessa pikainen kokous vetämässä ja palauttaan kohta tähän. Jos kellään ei mitään, nyt tuu muuta mieleen.
voitais varmaan tuo Depp käsitellä myös samalla. Vai mitä sanoo Lexa? Joo. Komennan ne oikeastaan kaikki sinne halliin, ettei ole tossa alakerrassa, koska näkee elokset puottua. Yes. Kerro vaan. Joo. Tosiaan meillä on Deppi hoitamatta. Se nyt ei, sitä ei näkynyt vähän aikaa, mutta me oltiin äänestetty siitä jo. Mm-hmm. Mä en näkis, että jos me nyt päätetään ottaa esimerkiksi nämä Muertasin kaksikko, niin oma ehdotus on se, että laitetaan ne skippaamaan se hänkkävaihe. Minä sanoisin ehkä noista, no minä en se sun velipojasta voisi sanoa. Mutta oikeastaan minä sanoisin noista kaikista muista, että minun mielestä ne voisi laittaa suoraan prosuksi. Jos nyt äänestetään sitä, että ne otetaan. No. Mä en halua antaa puolueellista. No puhu velipuukuspuolesta. Miten mieltä Räkkis on? Itse velipuukus tunnet. No, helvetin luotettava tyyppi. Samanlainen kuin minä. Toivottavasti ei samalla kuin se. No, vähänkin toivon vähän samaa. Jos sille antaa tota, niin, mahdollisuuden olla osa tätä, niin kyllä se tekee sut ylpeäksi, mä lupaan sen. Oliko tää kolmas tyyppi, mikä oli siinä esittäytymässä, niin tota, kanssa jostain MC:stä? Kaikki muut oli paitsi se yksi, ketä oli siis ensimmäinen vasemmalla. Niin, eli se Räkkiksen veli on ainut, kuka, ketä minä niin kuin, en tiedä millään tavalla. Ja niillä on kerrot kuollut vai? Nyt se on vasta. Kaksi oli Muodottoksesta ja yksi oli sitä Muodottoksen supportista. Mm. Blackoutista. Mulla henkilökohtaisesti nyt ei oo mitään muuta skiskua tässä mielen päällä muuta kuin se Raapa. Se on ollut, mitä meikäläinen sen kanssa ollut tekemisissä, on kyllä ollut asiallinen kaveri. Vaikka se nyt viime kerta meni, miten meni, mutta... Ja siis nyt täytyy sanoa se, että miten se niiden lähtö, niin ne hoiti Jaren kanssa sen todella niin kuin äkkipikaisesti. Mutta kun mä kävin juttelemassa niiden kanssa sinä iltana, niin mulle ei jäänyt mitään pahaa makua heistä. Ei, ja paikalla kanssa mä vaan ihmetyttää se, että niinku tullaan meille ja sitten menee muutama päivä ja sitten me lähdetään tonne. Ja joo, ja minäkään en itse liputat tuota liiviä vaihtoa millään tavalla. Jos ne olisi olemassa olevia kerroja vielä tällä hetkellä, niin vastaus olisi no. Hmm. Mutta koska siellä nyt on ne kerhot kaatunut ja mennyt nutulleen. Näyttää kaverit, jonkun verran kuten ne ollut tekemisissä ja tiedettänään, niin ei tarvi ihan sikasäkissä niin sanotusti ostaa. Mä oon viimeisen viikon, kun ei ollut meidän porukkaa, niin ollut ton Raadon kanssa pyörimässä. Että... Mitä vittua? Ei ollut meidän porukkaa? No jos te ette ollut paikalla, niin minä oon ollut Raado ja no niin, no silloin jo. Mutta joo, toi Raado tosiaan toi. Mitä nyt itse viikon verran varmaan seuraillut sitä, niin helvetin aktiivisesti niin on kyllä ollut aina yhteydessä ja ilmoittanut kyllä kaikki niin kuin, meitä kiinnostavat asiat, niin kuin, milleen ne on. Että... Itse pystyn ainakin puoltamaan hänen puolestaan. Niin kuin. Joo, siis kyllähän ne oli silloinkin. Mm. Mä vaan edelleen vähän häiritän se lähtö. No. Eiköhän jokaista näistä vähän se häiritte, mutta... Kyllä, ja niin kuin tuossa Lexakin sanoi, että virheitä tekee jokainen. Mä en käy molempia puolilla silloin vähän se. Vittu, jätän! Mitä? Sinne jää Kimi niitten kanssa. Ah, no niin, jos sinne jää Kimi. Oh, joo. Eikös jäänyt? Mun mielestä jäänyt. Jäin. Nonni. Niin. Niin, no en mä tiedä, onko se mikään virhe vaan siis. Oli se virhe. Oli siinä. Siinä oli molempien puolella tota... Vähän sen tota... Olisi voinut hoitaa asiat paremminkin. No joo, se on totta. Joo, mutta siis, mun mielestä se mikään tärkeintä. Ja siinä tuli upseerin puoleltakin jo se virhe. Ja minä upseeritten kanssa se asian käynyt läpi, ketä se asia on koskenut. Ja mitä itse haluan sanoa, niin mikä tärkeintä, niin se osaa se asian myöskin oman kannalta sanoa ja myöntää, että se on siinä on tapahtunut. Mutta äänestetäänkö yksi kerralla vai porukasta? Yksi kerralla. Mennään yksi kerro. Ei mennä vaan eteenpäin, me ero sitten tulee kohta. No. Kenestä aloitetaan? Aloitetaan Mossesta. Myönnätkö prosuks kaikki? Käsi ylös, jos myönnät, kädet alaks, jos et.
Myönty. Seuraava. Myönty. Joo. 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 Mika. Oho. Siellä tuli tikkusurma. No, myöntö. Myöntö. Joo. Aika no. Yksimielinen äänestys. Elikkä kaikki prosuks. Selvä. Meidän... vähän jutut on niitä vielä tossa. Pitäisikö me ottaa se Toni ensin? Niin, se Deppi. Oliko se nyt tässä samassa? Missä se on? Se on tuo hallissa. Se on siellä alla myöskin. Ruvittan. Kimi. Joo. Lähetä Toni Deppi kokoushuoneensa. Ei mitään, mene sinne Esko viereen. Jää on turvallinen paikka sulle. Aha, se tää Esko ottaa vastaan. Kyllä, hellästi. Miten menee? No ihan hyvin, oli tossa just ulkomaan reissulla vähän palannut takaisin taas. Alright. No, ootko digannut pyörimen kanssa? On kyllä, mä aika itse asiassa silleen monen kanssa ollut. On kyllä vittu hyvää porukkaa. Tykännyt kyllä kaikkien kanssa, tullut toimeen ainakin omasta mielestä. Joo. Ainoa se, mikä mua jäi mietittää, se ananas vieläkin. Niin, ananas pizzassa. Niin. Kuuluu. Onko se voi? No. Joo. Mä oon kyllä edelleen vielä sitä mieltä, että kyllä se niinku menee siinä pizzassa. Noni, noni. Pikku minun häiritte, kun meillä on kaksi melkein samaa nimistä jätkä tulla. Räkkis. Joo. Mm. Vedäpäs sinä tää loppu. Ei mitään. Miten sulla on omasta mielestä mennyt? Ootsä tutustunut tarpeeksi meihin? Kyllä mä mun mielestä oon saman nimis. Aika laajasti. Laajasti monen kanssa pyörin. Ei tietenkään kaikkien kanssa, mutta aika hyvin on saanut tavallaan koppia. Toivottavasti on jengi saanut vähän koppia mustakin, että yrittää. Niitä, niitä äsken multa pyytit 50 piekaliasta. En se ole. Oi vittu! Ei, kun se oli keija. Se oli keija, joo. Joo. Ollut onnen ohjelmia. Ja me oli tullut hyvä. No kato, hei, sä pitäis semmosen 30 sekunnin hissi elevator speechin, kato meille, jotka ei vielä tunne sua. Miks sut pitäis valita nyt, kato? Nopea ytimekäs, parhaat puolet äkkiä. No, mä oon tosi tällainen niinku tekemisen halunen ja tunnen hyvin toimeen kaikkien uusien ihmisten kanssa. Että täälläkin tullut hyvin toimeen ja hoidan kyllä hommani, mitä pyydetään. Ja aika tavallaan nyt, kun on tosi yksinäinen tavallaan silleen ollut, että ei ollut oikein mitään paikkaa täällä, niin täältä on kyllä tästä porukasta löytynyt tosi nopeasti paikkaa ja tuntenut itsensä hyvinkin kotosan. Pystynyt parhaan avulla jotain muitakin. Noniin, se riittää. Ehkä se oli vähän alle 30, mutta se on kato. Meitsi 30 on muiden 20, miten pääsee. Anteeksi, mä pyydän lupaa poistua ihan 30 sekkaa. 30 sekkaa on myönnetty. Helvetin hyvää duuni. Jep. Vaikka en hirveästi tekemissä olla, mutta positiivista on kuullut. Iso kiitos kaikille. Kuten asiakas. Hoidat se ton
Joo, minä käyn hoitamassa. Tai itse asiassa sanoo Räkkispopi hoittaa sen. Käykkä tuo... Minkä? No sen... Tuolla tietokoneella nuo ei annat avaimet ja... Ei mulla ole siihen. No vittu, vai siis hoittaa. Ei ainoastaan saa ja Mika. En maksa. Joo, sen... Siihen pöydään toiselle puolelle ja riviin. Järjestyy. Tuone. No, hettinen, pöydä yli! Mielellään kierrettäis. Joku. Joo. Ei oo ennen tämmöstä joukkoäänestystä tässä kerrassa nähtykään, mutta nyt on sekin nähty, elikkä... Äänesteltiin tota... teidän liittymisestä. Ja äänestyshän meni silleen, että... Äänestettiin tosi siihen ylhään. Nup. Äänestettiin sillä tavalla, että... Anteeksi, en saanut siellä. Odota siellä alhaalla. Joo. Aiheena oli se, että äänestettiin, että tuleeko teille kaikille prosuliivit vaiko eikö. Ja äänestyksen tulos oli myönteinen. Elikkä welcome to club. No helvetti. Kiitos hienoa. Meikäläisen puolesta. Kiitos luottamuksesta kaikille. Jep. Yeah. Ja nyt hoitte Richterin kanssa tuossa vähän juttuja ja Paissin kanssa myös. No niin, tervetuloa, tervetuloa. Tervetuloa. Tervehdys. Soita sulle ihan no niin, Raato muuten. Kerro vain. En tiedä tuliko itsestään selvyytenä, mutta näitä tilaisuuksia jaetaan meinaa enempää. Kyllä tiedän. Hetki on meinaa tässä ja vittu nyt. Kyllä tiedän. Joo, se on totta. Melkein kannattaa euro Jaska pistää tänne kyllä sit vetämään. Se oli vähän näin, että se on nyt joko tai. Arika tai Jaska piti vettä. Ja kiitoksia tosiaan nyt tästä mahdollisuudesta ja en tuu pettämään. Hyvä. Ja tosiaan meillä alkaa kerho avajaistossa kello 21.00. Ne ei ole mitkään julkinen tilaisuus, eli tänne ei oteta kaikkia, ketkä tänne haluaa, vaan me ollaan kutsuttu tänne tuttuja ja niin päin poikkea, että minnekä Twitter-mainoksia ei ole laitettu. Tuolla tarkoittaa sitä, että hallitusti ihmisille avataan ulko-ovi, ne tulee tuosta etuovesta sisään ja saavat vapaasti liikkua tuossa alakerrassa, tuossa hallissa ja sisäpihalla. Teille jaetaan jokaiselle oma alue siitä, mistä vastaatte. Lähtökohtaisesti pitää kysyä ihmisiltä, että kuka teet on tänne kuttumassa. Jep, ja jos niillä on kirjallinen kutsu näyttää, niin... Ja lähestulkoon jokaisella on puhelimessa kutsu. Voisi lukea muutama henkilö, mutta ne voi sitten huutaa radion kautta, että onko näillä henkilöillä niin kuin kutsu olemassa. Jep. Mutta jaetaan teille vähän sitten Ja ne kutsut on avekkeja, että jos on, minä on kuttunut jonkun henkilön XL avekki, niin ei kun voi velkaa. Joo, no meidän lopulla kutsulla taas ei ole avekkeja. No. Tai jos on tullut avekki, niin ne on tullut sitten niinku pyynnön kautta. Että sopiiko tämmöinen henkilö. Mutta... Katsotaan teille ne hommat sitten tosiaan, kun... Toi saatte sihteerin ja Paisin kanssa nuo hommat laariin ja... Saatte vähän parempaa seppälää päälle, niin... Sitten... Kaikki neljä on meidän foorumilla. Kaikilta neljältä otan... 2000 liittymismaksun. Parilla. Haluatko käteen vai tilille? Vai tää kättä? Tilille vaan. Tuo ei jaksa tuota edes. Kämeräksi. No, on hyvä. Ai niin, sori, se olikin Esko, meidän henkilöstä. No niin, unohtakaa.